Tästä meidän jääkiekko viikonloppu alkaa. Pojat matkalla Turkuun. Meinaa sitä mennä, sit tuli toiseen päähän. Vilas se kohta. Niin, nyt mä kaan oikein lisää. Tää joukkue on uusi päivä. Hyvä joukkue. No niin, Turkuun menossa tässä. Ota sellainen kuusi tonne kuvitus, missä mä vaan mouhoon. Kusia! Tää on mun etuajo-oikeus! Avaa Toyotoille tää linja! Pakettiautolla Turkuun. Kyydissä Olli, mediatiimin CEO. Keskipaikalla panikoi itse Veikka, te pelaaja ja media-assari. Reunassa Roponen, te behind the scenes -vlogin vastaava tuottaja. Kolmikon isoin tehtävä on tuoda kaikki mahdollinen kama toimistolta Turkuun, ja sitähän riittää. Pakettiautomatkaan liittyy myös yksi upea tarina, jota Olli ja Veikka avaavat teille seuraavaksi. No morjesta, nyt ollaan Lohjan ABC-asemalla ja tänne liittyy itse asiassa paljon historiaa. Paljastetaan se, että milloin me Ollin kanssa tutustuttiin. Ja mehän tutustuttiin pakettiautossa ja oikeastaan matkalla oltiin Turkuun silloin. Mm. Haluatko sä jotenkin pohjustaa tätä? Mä voin pohjustaa tätä, koska tähän liittyy Ronnie Back sekä Mike Back isossa roolissa. Ja en tiedä, onko nyt niin hyvässä valossa. Kerro silti vaan. Mä kerron tän silti. Kyllä kansan pitää tietää totuus. Kyllä. Elikkä eletään vuotta 2022. Eikö vain? Ja 22 keväällä. Kyllä. Ja no se oli just näitä aikoja. Näitä aikoja. Pari päivää ennen, tai oikeastaan samana päivänä kun jääkiekkomatsi oli, niin me oltiin vanhan toimiston sisällä ja siinä mietittiin Ollin, sinä et ollut, mutta mietittiin siinä Ronin ja Miken kanssa, että kuka nyt menee pakettiautoon. Ja tilanne meni niin, että Olli ajoi pakettiautoa ja kumpikaan, Mike eikä Roni, uskaltanut mennä uuden tulokkaan, uuden työntekijän Olli Kokkolan kanssa samaan autoon, vaan nakitti minut nuorimpana tämän uuden työntekijän kanssa samaan autoon ja samalle matkalle. Ihan hirveä nakki, mutta oliko ihan kiva nakki kuitenkin? No edelleen sitä nakkia hoidetaan tässä. Se on, jatkuu edelleen. Samalla matkalla, katsotaan Hyvä. Mihin tämä päättyy. Mutta siinä me tutustuttiin ja edelleen me tunnetaan toisemme. Ja onko näin, että ystävyys jatkuu edelleen? Ystävyys on toistaiseksi voimassa. Toistaiseksi voimassa. Kyllä. Nyt mennään aamupalalle. Kyllä. Ei ole vielä mitään syödy. Hallille ollaan saavuttu. Meillä on kohta tommonen pieni läpikäynti. Käydään vähän päiväohjelmaa läpi. Tänään 18.00 alkaa show täällä. Katsotaan, tänään on paljon meikällä ohjelmaa. Mun pitäisi ottaa kaikista pelaajista valokuvia. Toki mä pystyn huomennakin niitä tekemään. Sitten mun pitäisi tehdä livestreamia toimistopojille. Täältä tommoista behind the scenes. Mun pitäisi tätä blogia kuvata. On tässä paljon liikkuvia osia on, että vaikka meikäkin on mediatiimissä, niin paljon on vaihtuvia, sanotaanko, aikatauluja mulla ja liikkuvat aikataulut. Mikään ei ole ikinä missään nimessä varmaa. Tervetuloa kuitenkin matkaan mukaan. Ei kannata hirveästi enempi tuota, kun sulaa tuo jää. Sitä nyt siellä testaile. Siellähän menee jo rahat taivaan tuuli. Niin menee. Koska tulee tuo liekki, niin voit editoida tähän Roponen noin -50 €. -50 €, -50 €, 150, 200. Mä olemme nainen. Kerro joku tarina. Kun mä olin täällä, niin tuolta katosta tuli vaan konfettia. Ja serpentiini. Niin, että mulla on vaan hyviä muistoja täältä. Jatketaan siihen back to back. Mä olemme oikeasti vappuna täällä. Vappuna täällä viime. TPS ei pelannut kyllä silloin vielä enää playoffeja. Opiskelijatapahtuma oli. Sä olit siellä, tää oli Penelope keikalla. Penelope. Se on Vili. Se on Penelope. Tule ekkamaan Pelle, no niin. Mä oon joukkuessa sittenkin. Mä oon joukkuessa. Onks mediatiimillekin paita? Ota se kamera. Kato kun mä puhun sen. Onks mä nyt mediatiimissä? Sä oot mediatiimissä. Näin se vaan kääntyy. Nonni. Onks siinäkin muuten semmonen Vaisokin trackeri? Mieti sun heatmappi on siellä vaihtopenkillä. En mä tämmöstä pelaajaa kyllä sainannu. Onks tää joku akatemia junnu? Komarovin numerolla. Joo, tämän voi varmaan heittää. Mikä fiilis Kevin viikonlopusta? Mikä sun rooli on tänään? Tai siis viikonlopun aikana? Viikonlopun aikana mun rooli on maskotti ilman maskotin pukua. Mut mulla on sentään tää, kato tää oranssi puku ja se on ihan hyvä. Mä meen tullu morjestaa sitten jengiä sinne yleisöön. Ja tänään? Tänään ja huomenna. Oho, varmasti. Annat sä kaikille halukkaille selfie? Huomenna 9000 ihmistä. Katsotaan huomenna sitten jaksamisen mukaan, mutta huomenna ammutaan myös tykillä paitoja yleisöön. Elikkä pääsen ampumaan ihmisiä. Joo. Siis paidoilla pääsen niin ampumaan ihmisiä. Okei. Okay. Hyvä fiilis. Toivottavasti ei osu silmää ketään. Niin, toivottavasti ei osu.
Pelaajia alkoi virrata koppiin ja tunnelma kopissa vain parani paranimistaan. Vielä perjantai-päivän H-hetken oli toki aikaa ja paljon valmisteluja edessä, muun muassa tapahtuman läpikäynti kaikista ohjelman numeroista kuuluttajien kanssa ja järjestäjien kanssa, jotta kaikki olisivat tietoisia, mitä tapahtuu ja milloinkin. Vielä on hiljasta ennen H-hetkeä, kohta mennään syömään lounaat. Sen jälkeen alkaa tapahtua, meikä lyö silloin live-striimiä päälle, jengi alkaa valua tänne saliin tai halliin. Ja ensimmäinen skill competition ikinä starttaa. Fanikauppaa löytyy tuohon mun takaa, siellä on myynnissä Sussin paitaa, Kidingsmin paitaa. TMPn uusiakin tuotteet, se on tän hallin myynnissä, ihan semmonen eksklusiivinen, mitä ei mistään muualta vielä saa. Ne ei oo tänään vaan täällä, mutta huomenna pelipäivänä ne on täällä myynnissä. Sitten täällä on DJ, löytyy tuolta. Sinne mun olisi tarkoitus sit, kun mulla on live, niin mä menen heittävän DJ-keikkaa. DJ Santos siellä, mä en tiedä missä hän nyt on, mä olisin käynyt vähän jo ennakkoon neuvottelemassa tän. Koska jos tiedätte, niin toimistolla mä oon pyöritellyt jonkun verran DJ-settejä tai meidän DJ-pöytää. Ja vitsi, se on hienoa hommaa. Se on ihan älyttömän siistiä hommaa. Niin kyllä mä haluun niinku nyt, kun on yleisöä täällä, niin painaa jonkun maailman huonoimman transitio johonkin biisiin. Et jengi voi olla sille, että tätä kaveri, tätä ei enää ikinä ota DJ-hommia. Hyvät tankkaukset ennen päivän showta, ja itse asiassa Ronjallakin oli jotain todella viisasta sanottavaa vlogia. Oli tossa tämmönen laskuri. Mikä toi on? Se on kello. Kello nyt. Miksi noin sekuntimäärä rupee ahistaa? Niin, mä en tiedä miksi kello on sekuntimäärä. Yleensä ei oo. Kato, täällä on tuttuja. Moro! Moi YouTube! Oli törkeä juttu. Ei pidi ihan sen... perheen pieni meidän kyllä ei, toi. Ei ollut toi perheen pieni. Piti ihan sensuroida. Mutta oli... Hyvä juttu oli. Ruoan jälkeen tuttuun tapaan Kevinin oli taas sekoiltava. Eikö me... Tuohon nyt! Tuohon nyt! Mä oon liian paljon riskejä erottavaa. Mä oisin nyt tullut. Tuolla faneja. Ava ovi niille. Mä nyt oveen voi avata. Nehän tulee kaikki sisään. Ava ovi. Kato, tää okei. Okei, se. Ei se okei. Okay. Tuo kohta on jotkut hälle. Mitä sä päästämässä sisälle? No en mä tiiä. Heippa. Siis nää on auki itseasiassa tää ovi. Tästä yleisöä pääsee suoraan jäälle. Tässä oli viimeksi piikki silloin kun Niilo kaksi. No niin oli ja kaikki otti Niilon kaa tässä yhteydessä. No. Mut tästä pääsee tosiaan suoraan kukkareihin. Kaikki katsojatkin noista äskeisistä ovesta. Nythän me näytettiin niille, että toi on muuten auki. Niin näytettiin. Tiksu pääsee. Samaan aikaan kaikkein lemppari Daniel sekä Nikita oli saapunut pukukoppiin, jonka johdosta Ronilla alkoi pieni huoli nousta. Onko tilanteita? No on vähän tilanteita, mutta siihen ollaan henkisesti valmistauduttu, että... Joku puuttuu. No, jotkut puuttuu. Daniel tuli. No Daniel tuli. Ja yleensä se meinaa sitä, että se ei oikein enää kukaan tuu. Okei. Okay. Ja ketä puuttuu? En mä nyt viitti name droppailla tässä näin, että... No montako puuttuu? Tää painostaa sitä. Se on ihan muutenkin resseis. Montako puuttuu? No, ku 3, 2, 4. Takana 4 paikkaa, missä ei oo ketään. Siis oikeesti tuo käytiin jo keskustelua, että tuleeks Robonen tänään kentälle. Eikä käy. Oikeesti? Joo. Se on ollut pöydällä se keskustelua. Eikä käy. Kuka kysyy, että tuleeks mä kentälle? Ei, ainakaan minä. Miksi no, se valmis tulee kentälle, jos tarvii. Ei mulla kamoja. Tai luistimet. Sun luistimet? Oo, luistimet. No niin. Tulon kamat. Hyvä Robonen. No katsotaan, siis tänään. Joo. Siis miksi tänään? No kun täältä tulee outteja vasemmat ja oikeat. Tarviks kamoi tänään? Eiks riitä, että on luistimet jalassa? Riittää luistimet vaan. Mulla on striimi päällä sit, kun mä tuun. Joo, tuu vaikka striimin kanssa. Joo. Striimin kanssa jäille. Noniin, nyt on tilanne. Siinä tyhjän maaliin vetää Konsta, Jokrates ja yllätyspelaaja Roponen. Let's go! En mä ollut suunnitellut, että mä tuun tähän mukaan. Aivan. Siellä on Olli kuvaamassa. Moi Olli. No morjesta. Mä lopetan nyt. Hei, no niin, nyt lähtee kamera Roposelle. Hei! Ainakin jollain on fiilis katossa. Mähän varmaan lomaan tämän striimin kanssa niihin pyroihin, mitä siellä on. Morjesta. Niin mä luistelen. Ei saa. No niin. Roponen! Meinaat sä mennä? Sit tuli toiseen päähän. Yeah! Roponen! Roponen! Roponen ei edes oikeesti pelaamassa, se sai isoimmat aplaudit. Eikä tullu heittää läpyjä.
hyvä ottaa voitto tuolla ja lähtee sit vaan äkkiä vaihtaa kenkissä siihen. Moro, pitää lähteä kotiin. No nyt niin, äkkiä, mei kengät jalassa vaan sinne. Kengät jalassa. No niin, meni johto, no niin mennään sidequestiin. Mulla ja Kevinillä alkoi sidequest nimeltä DJ Keikka. Olisiko vihdoin RDJ:n aika loistaa isoilla areenoilla ja lyödä läpi musamarkkinoilla? DJ Santos on täällä ja RDJ. Onks täällä jotain ajolistaa meiltä? Mulla on kaikki sound effect. Sieltä vaan painelee, niin tulee kaikkea. No niin, nyt on vaan rankkarikisa. Mä oon valmiina, täällä on siis jotain rankkariskaapaa ja kuka siellä vetää ekana? Netta. Tuleeks katsotaan vaan. No niin, mä oon valmiina. Tuleeko voitto vai? Voi mukaan. RDJ ja Santos jatkoi yleisön viihdyttämistä ja keikkaelämästä nauttimista. Muutamat innokkaimmat RDJ-fanit saivatkin selfien tai nimmarin itselleen muistoksi keikasta. Vielä eihin tuota jonnekin palkintojen jakoon. Ei kyllä varmaan mitään palkintoa muuttuu, mutta on ihan hyvä. Hyvä DJ-keikka. Mitä? Päivä yksi, se on purkissa. Nyt on hotellille saavuttu, nyt otetaan vähän unta kalloa ja huomenna pääpäivää. Silloin on iso show ja varmasti haluatte nähdä, mitä silloin siellä kulisseissa tapahtuu. Silloin varmaan tapahtuu paljon. Tänään tapahtui paljon, mä oon ihan hapoilla. Oli DJ-keikkaa, oli vähän sidequestia, oli yhtäkkiä mä olin siellä jäällä vetämässä tai skill competition ja tein maalinkin. Ja semmoista, mitä mä ajattelin, että ei edes tuu mulle, mutta näköjään saa nopeasti komennukset. Ehkä mä oon huomenna pelaamassakin lätkää. Sitä ei tiedä. Se on huomisen asia. Nyt kuitenkin ihmiset, hyvää yötä. Lähdään reissuun. Ootko ollut joukkueen bussissa aikaisemmin? No, eka kerta. Hyvä joukkue, uusi päivä. Hyvä joukkue. Hyvä joukkue. Tänään voitetaan. Sen toinen joukkue, niin ei niillä ollut varaa tämmöseen bussiin. Huomenta. Huomenta. Mua pelottaa, kun nää kaksi ajaa täällä meidän bussi, että kenen puhelin pöllitään tai mitä tapahtuu. Ei. Ollaan, kato, ihan... Meillä ei ole mitään taka-ajatuksia. Mä käyn hakemaan lisää ruokaa. Joo, käyn hakemaan lisää. No niin, ja nyt mä käyn hakemaan lisää ruokaa. Täällä on hyvät tarjoilut on tänään täällä. Se onnistuu. Onnistuu. Perunaakin on muuten hyvää perunaa. Otin tossa just äsken. On muuten hyvää kanaa. Se oli oikeesti, joo. Tosi hyvää kanaa. Ootteko muuten, maistuuko Sere jo tätä kanaa? Mulla on tässä perunaa ja kanaa. Okei, okay. Mitä sä oot tajunnut muuten? Niin tota... Mä katoin, että mihin tää hävii. Koska te otettiin? Mikä? Onks sulla hävinnyt kamera? Morjesta. Täällähän tuttuja. Mukava, että olit järjestänyt meille bussikyydin. Respect oikeesti. Ei niinku toi siis pakettiauto, millä me eilen tultiin. Se oli ihan hirveä. Mä kuulin, että sultakin Olli ei oo nukkunut yhtään. Häh? Ei. Miten mun vika? Ai, ja kuulemma paras kuin joku kaivo. Siis sehän oli vetämässä jotain karaoke ite yöllä. Ajaa. Miten se vaan sanoi, että sä oot kova ääninen, mutta en mä tajunnut, että se oli karaokeissa se kova ääni. Mä ajattelin, että sä kuorossa. Siis sehän tuli ite joskus vasta yhden jälkeen huoneeseen. Mä olin mennyt nukkuun ite yhdeltä toista. Oikeesti? Joo. Tuliko Olli huoneeseen? Ei. No tulipas. Kato nyt mua, ihan mulla. Mut kiitti oikeesti bussikyydistä, iso respect. Toi niinku, mä en oikein, pakettiauto, mä en oikein syttynyt, mut bussikyyti. Hallin ollessa vielä tyhjillään oli pelaajilla hyvä aika ottaa pienet lämmittelyt jäillä. Toisaalla meillä oli samaan aikaan palaveri päivästä, aikatauluista ja mitä tänään jälleen tapahtuu. Muun muassa milloin pyrot käynnistyvät ja miten näitä pitää huomioida kentällä. Mä olin tossa vastustajan bussissa vähän hakee yliotetta. Mä kuulin jotain juttu, että sä olit keskellä jotakin joukkuekuvaa. Joo. Mikä juttu? No, mä en tiedä, mähän sitten päädyin siihen jotenkin sitten.
Että ei tässä nyt vielä ole mitään leiriä vaihdettu, mutta... Mut mistäs me saadaan tommoset hupparit? Kyllä niitä saa tuolta Merch-pisteeltä. Joo. Oot sieltä lopun eikä ostaa. No mä vaan käyn. Omilla viikkoraa. Alle 20 pinnaa alennusta. Noniin. Alekoodi toimisto pojasta. Alekoodi tulee nyt tähän. Puoli tuntia ja showtime. Pukukopissa on jo aistittavissa, että kohta mennään. On aika ottaa fiilikset pelaajalta ennen isoa hetkeä. Mitä meininki? Hyvä meininki. Hyvä meininki. Aaaa! On hyvä meininki. Onko hyvä meininki? On. Mikä meininki? Ihan todella hyvä. Kyllä mä sanoin, että mä oon latautunut ja aamu teki tehtävänsä, että nyt on jalatkin päätti väsyttää, mut... Pokaali ei tuu siis kotiin tänään. No jos multa kysytään ja Mönkköseltä kysytään, niin ihan varmana tulee, eikö niin? Oh, siis sehän on tuolla pahvilla tuossa tuli ylhäällä. Ah, kato se, niinhän se on. Niin, sehän on siellä jo tämmönen tuli eilen. Eikö toi riitä meidän robo? Riittääkö toi meille? Se on aika pieni. Niin joo. Niin joo. Tarvitaan isompi. Hoituu. No morjesta, morjesta. Moi moi. Onko hyvä meininki? Todella hyvä meininki. Monta maalia? Ei tuu maaleja, mutta... ei tuu maaleja. Onko sulla niinku yöhousu? Nyt on isona. Jatkotupista. Millaset? Liila. Onko se kuviointia? On. Hyvä, millaista? Semmonen niinku puolikas sieni. No morjesta! Terve, terve! Onko, mikä meininki? Hyvä meininki. Tuleeko monta maalia maalataan tänään? Ai minä itse? Niin. No, kuulemma 13 tulos tonni, et. Kyllä mä sit tonni ota pois kuleksimasta. No. Tonni aina maistuu. Mut siis tota Janne Saariselle terveisiä vaan, et Janne on somessakin laittanut mulle, että pää ylös märkä, niin koitan pitää pää ylhäällä Janne, ja Jannehan nyt kelkkailija nykyään, niin se kelkkailussakin mennään niinku seinästä seinään, eli laidasta laitaan, niin Jannehan tänään menee kaukaloskin laidasta laitaan maakentän samaan aikaan. Terkku Jannelle. No morjesta. Morjesta. Mikälä fiiliksellä? Tosi hyvä. Mä oon jotenkin saanut pidettyä kierrokset alhaalla, ei oo mitään stressiä aiheuttajaa ollut. Kävin tossa vähän pressille just heittämässä läppää ja tota... Kammat päälle ja jäälle vähitellen. Salmelainen, ollaanko tikissä tänään? No, heti valmis. Aina. Älä sit lämmittelys reväytä jo paikkoja. Sitten Roni menee maaliin, jos käy jotain. Se on seuraavaksi meillä on meillä toi Miko tuo vaihtoehto. No, me ollaan ihan vahvoja tänään. No kyllä terveisiä 90-luvulta. Vähän nos nodit vielä, mut menee kiinni ja hei tota... Täällähän olisi ollut siis lainatavaratkin, jos saanut. Joo, no otettiin housut, koska noi housut ei enää... Mä voin näyttää, täällä on mun junnuvuosien housut, niin... Näin enää me oikeesti tota... edes läpi tarkastuksesta, mutta on joskus pelattu kiekko vähän enemmänkin. Mitäs tykkäät nämä munarit? Kyllä mä sanoin, että näilläkin on... Näillä on tehty 4 lasta. Noit ei voi UV-valo kattoo, noit munarit. Ei se ole pimeys UV-valonkaan ihme. Ja just sanoin, että tota... Jos miettii niinku mun vedot viimeiseen 2 vuoteen, niitä on 1 ja... Sillä tehtiin maali. Tänään tulee toinen veto, katsotaan. Yritetään ainakin, jos tulee paikka. No paineet on nyt sit kovat tälle vuodelle. Paineet on todella kovat. Kyllä mä otan uudet hanskat myös käyttöön, kun musta tuntuu snadisti, että tota, nää on kans niinku... Parhaat päivät on leivottu näillä hanskoilla. Niitäkin onneksi nyt löytyy tuolta noita lainahanskoja. Kato, hammassuojat löytyy. Luulen, että aika miellyttävät suussa. No, näissä on vähän makuukin viime vuonna. Oletko ottanut kertaakaan pois tuolta laukusta sen jälkeen? Kyllä toi pakattiin silloin kasaan vuosi sitten ja nyt se avattiin. No mites Max, jännittääkö? Kyllä. Isoja keikkoja vedetty, mutta mikä on jääkiekko tausta, löytyykö? Siis, joo. Kyllä mulla junnon on tullut pelattu. Hei, tiedätkö mikä tää on? Se on semmonen meidän i-tagi. Se on semmonen tagi. Niin katsotaan kuinka kovaa sä luistelet. Okei, eli jätetään se sinne. Jätä joo. Tota, mut niin, tosiaan... Kyllä mä oon jonkun verran tullut junnon luisteltuun ja... Sitten mä käyn tuolla PM:n jäillä. Niin tälleen, mut vittu nyt jännittää. Siellä on 9000 ihmistä. Hyi saakeli. Mä en oo mikään sellainen, että mä jotenkin sulautuisin helpoiten tonne tuonne joukkoon, niin... Kyllä Mikko Lempilä on pää ylös. Siinä mä ajan sen. Miks kaikilla on se kohta? Ei se on Mikko enää, se on Saarinen. Saarinen pää ylös. Tiedessä kansalle mitä ne on tullut kattoo, mut voitto kotiin, pytty himaa ja voitto löyhäks vaan! Jeeeeee! We'll be right back.
Juman kautta. Marista, Marista. No niin. Come on. Let's go. Saarinen. Iso päivä, iso päivä. Katsotaan mitä tapahtuu oikeesti. Missä luistimet on? En mä luistimet. Laita luistimet jalin. Pelaajaputki on aina yksi jännittävimpiä paikkoja. Siinä jokainen pelaaja tietää, että kyse on minuuteista, ellei sekunneista, kun syöksytään liekkien läpi 9000 ihmisen eteen. Samalla putkessa joukkueet ehtivät keskenään heittää vielä viimeiset läpät ennen kuin Gameface isketään päälle. Tänään kentältä löytyy myös yllätyspelaaja. Mikä on fiilis tähän nyt ennen kuin lähdetään 9000 ihmisen eteen pelaamaan? No kyllähän tässä tietynlainen junnuajat tulee mieleen. Ja toki silloin ei ollut tällaista yleisöä, että siellä oli äiti ja isä katsomassa, mutta hyvin mieli, on kunnia päästä pelaamaan ja kiitos paljon. Kumminkin lätkä on syvällä veressä ja pitkälti koko junnuaika meni siellä halleilla pyöriessä, niin kiva päästä tälle. Ei ole tällaista yleisöä koskaan ollut. Minkälainen lätkähistoria siis löytyy? Mitä? Löytyykö minkälainen lätkähistoria? No olisiko ollut 3-vuotiaana meni eka kiekkokouluun, sitten meni IHK:hon 5-vuotiaan niin kuin pelaamaan ja sitten Kiekko-Vantaaseen ja lopetin sitten IHK A-junnuissa pari kautta veliä. Mutta se oli enemmän harrastehommaa. Hetki kilpaa ja sit se menikin niinku... Ei musta uutta selännettä tullut. Ja se oli kaikille tiedossa jo. Mut nyt on portti auki tänään täällä. Tänään on taas jo paikka näyttää. Meillähän on tää varmaan jonkinlaisia scoutteja paikalla. Niin jos tässä vielä ura auki, niin vaikka mestikseen. Tää ei tiedä. Onne peli. Hei, kiitos paljon. Tsemppi teille. On varmaan elämä yksi hienoimpia juttuja. Rehellisesti. Kiitos Ronnie Black. Se kyllä jännittää omalla hallilla. Hei muuten. Siitä puheen ollen. Toukokuun 18. päivä Helsingin jäähallilla. Yli 85% myyty lipuista. On nopea. Lippu.fi. The Final Sex Show. Suomen paras show. Miten otit nois linkki? Kyllä. Onks meillä aitio varattu hei? Kyllä me keskustellaan. Okei. Puhuttiin bonareistakin. Tää maininta oli aition verran. No voin mä ottaa normipaikankin jonnekin. Tai Permanto, sinne mahtuu. Aitio tai ei, tää on se hetki, joka paketoi viimeisen vuoden työn. Kaikki se, mitä me ollaan muun muassa toimistolla tehty yhdessä tapahtuman eteen. Grafiikat, joita me ollaan väännetty. Pelaajat, jotka Roni on hommannut. Ja nyt on aika lähettää tää koko paketti 9000 ihmisen eteen. Tämä on YouTube All Stars 2024. Hyvät naiset ja herrat. Mä oon strutsilauman kapteeni Roni Buck. Tervetuloa seuraamaan elämänne parasta jääkiekko-ottelua. Tänään te saatte huutaa, itkeä, nauraa ja ennen kaikkea nauttia. Oletteko te valmiita? Mitä? Ei kuulu. Oletteko te valmiita? Arvoisa yleisö, tässä tulee strutsi! Litmanen laittanut vähän jotain pientä perukkia päähän vai onko nyt testosteroidi sen verran niin kuin virannut, että tukka on viime näkemään kasvanut ainakin metrin? Niin onko tää ei ole tää jalkapallolle ja Litmanen? Tää ei oo, tää on se, kyllä hänkin pelaa jalkapalloa, mutta ei oikeesti. Killan Litmanen.
Siinä on kyllä myös yksi hieno urheilutarina, jos puhuttiin siitä, että tämmöinen tapahtuma pystytään järkeämään, niin hei, Killa. Killa on erittäin hieno ja se on vähän sama idea mikä tässä, että saadaan nuoriso liikkeelle ja saadaan nuoriso innostumaan urheilusta ja liikkumaan. Mutta on pakko ottaa kiinni vielä tähän FC Killan Litmasen, että hänellä on tommonen perukki, niin yrittääkö tässä niinku viestiä vähän jotain niinku Hansson-tyylistä meininkiä, vähän niinku, että onks kovanaama, onko hän nyt niinku tämän joukkueen kovanaama? Niinpä, toi olikin muuten hyvä haku ja siellä Lindemani yrittää ottaa jengiä haltuun ja hallihan vastaa huuto. Tässä on voi olla tämmönen 90-luvun, olisikohan 90-luvun leffa tää Hanssoni, niin onko tässä sit lähetty semmonen? Mitä jos mietitään tosta Kidixmin joukkueesta, niin onko se sitten Kääriä, ketä kutsuu vastaan, jos Hanssonin veljeksistä vähän puhutaan? Arvoisa yleisö, pyydämme teitä kaikkea nousemaan seisalleen. On aika maamme laulun. Olli, hattu pois. No, Kristiina Virtsa. Oi maamme Suomi, synnyin maa. Soi sana kultainen. Matsi tulossa. Kaikki laitetaan vaan kaikki liikaa, niin hyvä taas tulee. Tsemmassa toisiaan. Kolmella sus. Ykkakko! Sus! Plus läpärit jalas. Mä en pysy. Tää on ihan älyttömän liukasta ja mä tuun täältä. Vetäkää joku mut vaihtoaitio. Ei s***a kaada mulla läpärit jalas. No niin, let's go. Nyt mennään. NHL-legenda Saku Koivu sieltä. Ja... kyllä, yleisö viljentyy. On semmoinen nimi, että varmasti myös junioriosastokin tietää. Se on näin. Ja siitä lähtee aloituskiekko, kättelyt puoli ja toisin. Juuri näin. Siellä on Kääriä lyöty sitten ykköskentän sentteri aloitukseen Ronny Backia vastaan. Kävikö nyt niin, että viime hetken sainaus ja suoraan ykköskentän sentteri? No näkyy jääneet. On tietty. Tuossa niinku pienimuotoiset paineet varmaan nyt sitten on Kääriälläkin. En tiedä yhtään, millainen jääkiekko tausta hänellä on. Laulaa ja räpätä kaveri kyllä osaa. No kyllä, kyllä. Ensimmäinen erä oli valmiina starttaamaan ja samaan aikaan Meika oli valmis sekoilemaan. Ja ottamaan totta kai Saku Koivun fiilikset suoraan hallin käytävään. Siellä on mökki täys. Olet itsekin pelannut varmaan aika monissa ottelussa, missä mökki on ollut täys, mutta kuin hieno on nähdä, että täällä tämmönen tube-tapahtuma vetää mökin täyteen. No tää on ihan huikea homma ja sanotaan näin, että fiilis on tossa mökissä tällä hetkellä parempi kuin koskaan meidän matseissa. Siellä oli. Siellä oli niin kuin yleisö oli messissä ja nuoriso saadaan mukaan, niin ihan mahtava homma. Liigapelithän, niihin on jotenkin jengi ollut tosi vaikea saada ihmisiä paikalle. Mut tänne on saatu junnui paikalle. Niin toimiko tää sun mielestä semmosen hyvä niin kuin esimerkkinä, että junioreille, että lähtis kattoo kans liigapelejä ehkä? On. Ehkä tässä pitää ruveta miettiä meidän liigaseuroja ja kaikki muidenkin sitä tekemistä, että millä me saatais vähän niin kuin, ehkä tätä niin kuin nuorisoystävällä myös meidän matseja ja saatais tuo nuoriso mukaan. Että onhan tuo energia ja ääni, mikä tuot hallissa tällä hetkellä on, niin on se aika huikea. Mä häirisen enempää, kiitos. Kiva, kiitos. Moi. Rihas sekoilla. Ensimmäinen erä lähti mallikkaasti käyntiin. Kiekko liikkui ja yleisön olemuksesta päätellen myös siellä oli tunnelma kohdallaan. Kauan ei tarvinnut maaleja odotella, kun Sus niitä tarjoili, muun muassa Jaajo Linnonmaa jatkoi maaliputkeaan nyt toista vuotta peräkkäin. Oli upeaa heti ekassa erässä huomata, kuinka kaikkien peli oli mennyt eteenpäin viime vuodesta ja kuinka upeita maaleja sekä torjuntoja kumpikin joukkue vuorotellen teki. Ensimmäisellä erätavolla oli tulossa esiintymään yllätysartisti ja nyt spesiaalisti täältä tänään, kuka hän on ja millä fiiliksellä ennen keikkaa. Mikä fiilis? Syke on... jopa mulla on syke 190. Mikä meidän artistilla on syke täällä? Siis erittäin kova. Mä just sanoin äijille, että onpa ihanaa jotenkin jännittää tälle, kun jotenkin ne omat keikat menee jo silleen semmiti, että sä chillisti, niin rehellisesti mua jännittää aika piipisti. Miksi jännittää? Eihän tuossa vaan pari. No on tää vähän, mutta luokin tämmöset niinku parin biisin vedot on usein pahimpia just. Ja onhan tää, sanotaanko, että en oo ennen lätkämatsissa.
vetänyt gigi. Et on maamme lauluka ikinä. No se on ensi vuonna sitten. Ei kun just näin. Mut ihanaa olla täällä ja kunnia päästä vetää ja... Kunhan et vaan liukastu sen jäällä. Joo, onneksi siinä on punainen matto rinsessalle, kato. Toivotaan, että on. Onks siellä? Kyllä siellä on. Onks nyt varma? Pride on hoitanut. Mä katsoin, että sulla oli sun kaksoisveli tässä näin. Ei oo rapsu. Ei oo rapsu. Sano rapsullekin, että nyt on löytynyt uusi perhe ja se kadonneen jäljellä. No niin, me lähdetään nyt perheen kanssa syömään. Hoida sä tää vlogi loppuun. Joo, mä hoidan vlogin loppuun. Ah niin, siskolla alkaa keikka tässä, oota. Pitää kuvaa jotain vissiin. Come on, sisko, hyvin menee. Näytä niille. Tää meni hyvin. Huhhuh. Enää tarvi jännittää. Ei. Sanotaanko hitto piru vielä kun jännitti, huhhuh. Joo, kyllä. Ei kyllä niinku lähtenyt tos niinku, joo. Joo. Mä niinku jossain vaiheessa, tiiätkö kun alat miettiä jossain vaiheessa liian diipisti keikan aikaan, että missä mä oon, mitä mä... Joo. Mut oli vähän, mut oli ihanaa, oli hieno kokemus ja... Ois varmaan muitakin jännittänyt tossa. Joo. Kyllä. Just näin. Ihanaa, kiitos et sai tulla. Ensi vuonna maamme laulut, mä voin jo buukkaa tästä. Joo joo, vois mä vetää sen räpisti. Totta kai. Jos se käy kaikki, kyllä se mulle käy, mutta en mä tiedä kelle kaikille muille se käy. Roponen on pilannut jo. Ei, Suomen kansalaisuus on peruttu. Toinen erä starttaa ja sekin mentiin aika lailla sussin komennuksessa. Kingsmead kiri kuitenkin kovaa vauhtia, joten kolmas erä ei tule olemaan missään nimessä itsestäänselvyys. Yleisökin jakso on loistavasti mukana, josta isot propsit teille. Kevin tuttuun tapaan halusi sekoilla ja sille annettiin paitatykki, jolla ampua paitoja katsomoon. Onko jotain flappitaulua? No joo, vei, tässä on flappitaulua. Koutsi! Mä sain jo. Ei s***. Ei pysty. Mä sain jo. Oliks? Ei flappitaulu! Jos me hyökätään ja Veikalla on kiekkoa, niin me ajetaan tänne. Tänne. Ja sit tätä kautta maali eteen. Ja toinen kääntää vaikka tälle puolelle. Okei, niin suoraan tänne vaan. Joo. Jos mä Veikka kääntää jonnekin tähän. Niin. Pidän mielessä, että mä tuun sieltä. Niin, mä tuun tässä, jos te hyökkäätte näin. Ja pakit on tässä näin. Mm. Ja te tuutte täältä näin kumpikin. Mm. Vähän mun edellä. Niin silloin ne pakit on tässä tumpu. Niin mä voin olla täältä vapaana niinku vapaana. Joo. Et kääntää siihen. Tehdään näin. Ihan hyvä. Joo. Ja sit kun jos mä laitan tätä laitaa, niin se yksi pakki on tässä. Yksi pakki ottaa tän ja yksi pakki ottaa tän. Veikka vaan jää kesken. Tai joku joo laita vaan. Hei, Veikka tekee seuraava, sit mä. Joo. Sit Opetan. Lähdetään juhliin. Joo. Noita. Henkilökohtaiset paineet, ihan jäätävät seuraavaa erää. Sama. YouTube All Stars -pelejä, mulla on nyt taustalla, mulla on 5 erää ilman tehopisteitä. Eikö sä mitään nyt saanut aikaa? Aha. Mut mun kentät on tehty hattuun tehty, mulla on 0+0. No mut sä oot ollut siinä mukana kuitenkin. Mä oon nähnyt ihan huippumestoista ne kaikki maat. Sä oot saanut kuitenkin noit plus tilastoja, no sä oot ollut kentällä. Joo. Mä oon kentällä, niin tapahtuu. Kile hoitaa. Mut nyt hoitetaan me. Onko tullakin tehoja jo? Onko tehnyt syöttö? Ei mä ihan reillä oo. Mulla on syöttökulma. No mä tiedän. Tappella olet haas, he lähtee. Sä tappelet Saarisen kanssa. Ja sä tappelet Kääriän kanssa. Kenen kanssa? Mä tein silloin sen maali. Mä otan Santu ja Nuubi. Sit niillä on kaikki uusi. Kaikki Nuubi. Enkä tappele Nuubi. Enkä ota Nuubi. Mulla on Saarisen kää. Tanssi. Tämmönen viimeinen erä vai tulos? Jokaisella on joku, jokaisella on joku tanssipari täällä haettu. Jep. Kedäs mä haen? Haanko mä nyt se Cheukse? Eiku Nino. Tapaat se Ninon? Vai Cheukse? Tai Cheukse, joo. Mä oon joka eräs kattonut mun puhelime, kun mun trendit on aitiossa. Mut mä en pysty kattoo sitä nyt, ei, mutta siellä on pelkkää kuraa. Kohti kolmatta erää ja kannu nosta. No just näin. Kyllä me pystymme. Ja sit jatkoille. Mihin osu? Suoraan tonne. Oh. Oh. Onneksi apu lähellä. Heti täällä tulee ammattilainen auttaa. Täällä on huolta onneksi. Jos olisi ulkojäällä käynyt, niin ei kukaan olisi täällä. Mistä tuntuu? Vähän ylempää. Joo, ylempää. Joo, siinä. Joo. Kiekko tuli suoraan.
Joo. Ei se tai tosiaan niitä ainakin alusta asti mitä tuskin on murtunut tai mitä, enemmänkin vaan tosiaan kova isku. Joo. Ja siellä on aika. Ei siinä ole kuin ehkä 4 minuuttia. Laita aluista jalkaa, mä meen juhlin voitto. Joo. Mä nyt jätän. Se. Joo, kyse sen saat mennä. Saat otettua. Joo. No, kentällä nähdään. Kentällä. Yleensä myymi, mä ainakin kuule pelkkää kiristii. Siitä pääsee Roni vielä, ei. Sattukin siinä ja se on siinä. Se on siinä. Ilon ylimmillään. Varusteet lentää niin kuin kuuluu. Kipinäsuikku tippuu. On kuule konfettia. Juhlat on alkanut. Täällä käytiin. Täällä Gatorade Arenalla on tänään juhlan aihetta ja se on tietenkin Sussin ansiota. He tämän ottelun voittaa ja varmasti maistuu voitto jälleen kerran. Toinen vuosi putkeen nyt ja sinne jatkaa siitä mihin viime vuonna jäätiin. No niin. Se oli nyt siinä. No niin. Se on niinku vlogikin aika lailla tässä. Otetaan nyt toi pokaali tuolta vielä nostoon. Kiitos kaikille ja hienoa mediatiimi. Arvoin sitä pääsee tälleen kultajuhliin jääkiekkokentälle. Mehän näytetään ihan oikeesti lätkäpelaajilta. Me ollaan melkein kuin aiemmin. Nyt meni korva. Okei, kun mä nostan tää pokaali, niin mä haluan kuulla, että jokainen huutaa strutsit. Okei? Okay? Okei. Okay.